Moro, mä oon Tere ja tässä muutama nopsasana suomalaisen alkoholilain täydellisestä järjettömyydestä. Kävinpä tuossa eräänä iltana lähikaupassa hakemassa tarvikkeita ja mua kohtas tämmönen näky. Ja tää on tietenkin merkki siitä, että kello on hieman yli yhdeksän ja, ja tota, joutuu tai kaupan henkilökunta joutuu blokkaamaan kaljahyllyn, koska myyntiajat on on totta lopettanut oluen kaupoissa. Ja, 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 tämä tuntuu jotenkin, kun on asunut ulkomailla, on asunut Saksassa ja asunut Yhdysvalloissa ja, ja tuota, nähnyt, miten asioita voidaan hoitaa Keski-Euroopassa tämmöiselle naurettaisiin. Naurettais aivan täydellisesti, että mikä ihmeen järki ihmisiä holhota, mutta tämä niinku muistuttaa meitä siitä, että Suomessa ihan aidosti on paljon poliitikkoja, jotka kuvittelee, että, että aamu yhdeksän ja ilta yhdeksän välillä myyty alkoholi on paljon turvallisempaa kuin ilta yhdeksän ja aamu yhdeksän välillä myyty alkoholi. Ja se, siinä, kun sitä makuustelee pienen aikaa, niin alkaa ymmärtää, että, että, kuinka pösilö, kuinka alentuvaa ja holhoavaa tämä meidän, meidän tuota, alkoholisääntely tällä hetkellä on. Niitä, joilla oikeasti on alkoholiongelmia, niin tähän ei vaikuta heihin millään tavalla. Ei ihmiset, jotka juo esimerkiksi parta partavesiä tai terveyskeskuksesta käy käsidesiä varastamassa tai juovat lasinpesunestettä, niin eihän tämmöinen pelleily heidän kohdalla auta yhtään mitään. Tämä vaan nimenomaan vaikeuttaa tavallisen kansalaisen, tavallisen työssäkäyvän ihmisen, jolla ei ole alkoholiongelmia, niin hänen niin arkeensa. Mutta mut alkoholiongelmilta tämä ei niin ketään pelasta, eikä oikeastaan niitä vähennä millään tavalla. Siihen voidaan tietenkin lisäksi sitten äh, ottaa kaikki äh, etämyyntijärjettömyydet ja alkonmonopoliit ja muut kielto, kieltorajoitukset ja, ja ne miljoonat äh, renkaat, läpi esimerkiksi pienpanimot joutuu omaa toimintaa käynnistäessä hyppimään. Mutta on niin kuin alleviivatakseni vain, että paljon on vielä työtä jäljellä ja, ja meillä on paljon sellaisia asenteita ja, ja tuota, vääriä käsityksiä, jotka täytyy muuttaa. Ja, ja tämä ei ole se tapa, millä alkoholiongelmia ratkaistaan. Tämä lähinnä vaan ärsyttää ja, ja vaikeuttaa ä, tavan suomalaisten elämää ja, ja normaalia arkea. Ei tämmöisessä ole yhtään mitään järkeä ja, ja tämmöinen tyhjänpäiväinen kyykyttäminen ja nöyryttäminen täytyy saada loppumaan. No, se asia ratkaistaan sitten joskus aikanaan eduskunnassa. Suunta ja trendi on tietenkin oikea politiikassa ja, ja se on jokseenkin rohkaisevaa, mutta niin kuin sanottua, paljon työtä on jäljellä. Mutta tämmöinen nopea knoppi vaan, että jos joku ihan aidosti alkaa teille joskus puolustaa näitä myyntiaikojen rajoituksia, niin kysykää häneltä, että onko se aamu yhdeksän ja ilta yhdeksän välillä myyty alkoholi jotenkin hirveän paljon turvallisempaa kuin ilta yhdeksän ja aamu yhdeksän välillä myyty alkoholi. Mulla ei tällä kertaa tämä enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.